Pauli, No. miltä nyt tuntuu? Sä olet tommonen kaunis ja erittäin virkeä mies. Ja minäkö? Nimenomaan. Kaunis. Vähän halon tai Joo. meikki. Noniin, katsotaanko se kaunin näköinen meikki? Jumala, No, oi Herra Jumala. saata. Meillä Kaksi yhdessä sait marjaa. lauleen. Nyt mä sain meikki. Hei Pauli, sä oot kaunis, voi jumala. Kaikki varmasti... Kato hei, kuva Eemin poskesta. Se sai perkele. Mä sain pusun mun ennalta Niin, läpi. ota- Wow, vittu. Otas kuvaa. Nää, kun tää on he videolla, anna olla vaan. Joo. Vai mitä Pauli? Se on menoa nyt. Hei mun kalja! Se on menoa nyt. Nyt mennäänkö meidän? Pauli on niin komea, että ei näkö haittaa. Seno on tosi komea. Tää rupee häikäsee jo. hei. Herra Jumala. Voi Sä oot kauniimpi kuin minä. helttileidi. Tässä kun Vittu hyvä! Pauli pääs vauhtiin, hei. Tää kun mun kiikuttaa pyllyä. Näin. Joo. Ei, onko mun perse tarpeeksi kiinteä? Kato. On. Kuvauskulma. Ota oikea kuvauskulma. On. Oi, nyt Lanti on irtonainen liike. Niin, mut Se on jokaisella, rumpaa vaan. jokaisella tulisi olla irtonainen lantio. Pauli, näytä selkääs kameralle vähän. Noniin. Näytä selkääs kameralle. Miks mä en näe selkääni? Mitä siellä on? No, käännä nyt vaan ihan kunnolla selkä tänne näin. Nyt jumalauta. Vittu mä Kokki, mulla arvasin kaunis ton. Seno. On. Ai kokki. Hei! Ole sinä pelastava enkeli. Mikä siellä lukee? Älä, ei me kerrota sulle kaikkea. Sä näet sen Sä sitten. näet sen sitten videolta. Ei jumalauta. Se ei ollut puoli tuntia menee. Otas kuva. Tossa Kato on, kas mun enon kanssa. tässä on oikein Juman kautta. Noniin. Joo. Tuu vaan silleen, että näkyy toi hieno osa tosta. Mä sen piirsin. Ai hieno! Minä piirsin sen mun idea. Tää on kyllä niin hyvä. Hieno osa. Niin, mulkku, mikä mulkku? Vittu toi on hieno. Pauli, ei siinä mitään. Jatketaan. Ei tää elämä tähän lopu.